Meillä on tässä CEF Oy:n toimitusjohtaja Jaakko Alasaarela ja hän innosti innovaatioleiriläisiä toisen leiripäivän aamuna kertomalla CEFin tarinan. Kerro Jaakko meille, millä tavalla innovaation saa toteutettua? Ensimmäinen vaihe on se, että heti suoraan käy, kun se, jos tulee mieleen joku semmoinen oikein hantsi, niin se kannattaa heti kirjata alas. Se on ensimmäinen vaihe, että sen kirjaa alas, ihan vaikka paperille, lyijykynällä paperille. Ja seuraava vaihe, rupeaa miettimään, suunnittelemaan siihen liittyen, että mitä actionita, mitä voi tehdä, koska aina voi tehdä jotain. Ja sitten kun sitä rupeaa suunnittelemaan sillä mieluuten paperille, että kun sitä suunnittelee, tai tietenkin tietokoneelle, mutta kun sitä suunnittelee ja jalostaa sillä tavalla, että siinä on joku paperi tai joku tämmöinen, niin se jalostuu pidemmälle, sitten sitä kannattaa jutella kaikkien ihmisten kanssa. Ja kannattaa heti aikaisessa vaiheessa ruveta etsiä semmoisia ihmisiä, jotka on toiminut joko sillä samalla alalla tai vähän sillä niin kuin vastaavalla. Sieltä tulee vielä lisää ideoita. Mutta se suurin kysymys on siinä, että mikä on sen keksijän omassa mielessä tavallaan se niin kuin usko ja passion siihen hommaan. Niin kun se tuntuu, niin jatkaa ja jatkaa sitä vaan suunnittelee. Ja sitten siinä välttämättä se saattaa olla se sykli, saattaa olla viikko tai saattaa olla kuukausi. Jollakin saattaa olla 10 vuotta pyörittänyt jotain ajatusta mielessä. Mutta tietenkin kannattaa mahdollisimman pian toimia. Mutta sitten kun on siellä pisteessä, että okei, että nyt rupeaa olemaan siellä niin palas kohdallaan, niin sitten vaan. Kaasupohja. Kaikkia on mahdollisia actionita, mitä vaan pystyy siihen eteen tehdä ja mielellään joka päivä. Mittaa sitä, että joka päivä tekee jotakin se eteen. Niin se voi käydä niinkin, että se alkuperäinen innovaatio, minkä kehitti, niin se lopputulos voi olla hyvin erilainen. Mutta mitä se on väliä? Pääset se tavallaan toisella se loppujen lopuksi. Kun jatkaa ja jatkaa ja jatkaa, niin se loppujen lopuksi onnistuu. Kiitos Jaakko. Kiitos.